No niin, nyt olisi taas vanha hydraulihalko ja kaivettu tuolta Heinikosta, missä se on maannut ties kuinka monta vuotta. Et hydraulipuoli toimii, mutta pöytähän nyt on ihan paskana ja terä on lattialla. Eikä se auta, kun taas ottaa ja pajottaa kasaa niin paljon, että sitä pystyy käyttämään. Ruma se on, se ei minua kiinnosta. Pääasiat, jos toimii. Taas olisi puuta pihassa, että saisi ensi talven polttopuita, niin pysyy halli lämpöisenä. Mutta miksi ihmisen täytyy aina kaikki ostaa niin halvalla romuna kuin mahdollista? Tosin tämäkin nyt mulla on ollut jo varmaan toistakymmentä vuotta. Mutta vähän kun olisi sijoittanut lisää, niin olisi ehkä päässyt taas helpommalla.